Nyt on joulukuun 6. päivä, Suomen itsenäisyyspäivä. Sytytän kynttilän, tulen muistoksi Suomen sotilaille, jotka menehtyivät Serepovetskissä, silloisessa Neuvostoliitossa. Tämä kynttilä on nyt sytytetty Serepovetskissä menehtyneelle sotavangeille. Serepovetsk sijaitsee Rypinskin tekojärven rannalla. Rypinskin tekojärvi on suurin Euroopassa oleva tekojärvi. Ja siellä sijaitsi sota-aikaan vankileiri. Ja siellä menehtyneiden kunniaksi sytytin nyt Suomen itsenäisyyspäivänä kynttilän heidän muistollaan. Ja heidän muistolle myös ketkä sieltä selvisivät hengissä. Ja tämä kynttilä on sytytetty myös kaikkien Suomen sodissa sotineille sotilaille. Heidän muistoksi. Miksi minä juuri sytytin nyt kynttilän Serepovetskissä menehtyneille sotavangeille? Selitys sille on seuraava. Minun isäni oli Rypinskin järven rannalla sijaitsevassa Serepovetskin kaupungissa sotavankina. Mutta hän selvisi sieltä hengissä takaisin koti-Suomeen. Minä jo ajattelin tehdä tästä jutun jo aiemmin, tästä Serepovetskistä, mutta en ole ehtinyt vielä ennen tekemään. Ja sitten ajattelin, että tämä Suomen itsenäisyyspäivä on sopiva aika tehdä ja julkaista tämä video. Serepovetskin vankileireistä. Minä kävin muutama vuosi sitten naapurini Matin kanssa Serepovetskissä. Minä nyt siitä kerron matkasta, millainen se oli ja mitä siellä perillä näkyi. Katsotaan seuraavaksi karttoja, missä minun isäni joutui sotavangiksi. Ja kerron sieltä myös isän kertomia juttuja siitä vankileiristä ja siitä vangiksi joutumistilanteesta. Tämä on hyvin koskettava asia myös monelle suomalaiselle. Siellä on ollut monen isä ja sukulainen tuttava vankina Serepovetskin kaupungissa. Ne on olleet kovia aikoja. Siellä ei ole elämänlanka ollut aina kovin tiukassa kiinni, kun se henki on lähtenyt. Tässä on tämä kenttävartio Saari ja tässä on varmaan se Kari. Tässä on Ontojoki. Lokakuun 15. päivä 1942 14.30 kuultiin Ontojoen varresta rajajääkärikomppania 6 alueelta kenttävartio Saaren ja kenttävartio Karin välitä pitkiä konepistolisarjoja ja muutamia kiväärilaukauksia. Alikersantti, minun isäni, oli lähtenyt 10 minuuttia aikaisemmin suorittamaan yhteyspartio tehtävä tukikohtien väliselle pitkin jokivartta kulkevalle polulle. Partiomiehiä olisi pataljonan komentajan käskyn mukaan pitänyt olla vähintään 2. Mutta minun isäni oli sanonut hoitamasta tällä kertaa tehtävän yksinkin.
Kummastakin viereisestä kenttävartiossa lähti heti miehiä apuun, mutta alikersanttia ei löydetty. Mutta Ontojoen toiselta puolelta vesakosta löytyy Melaja rannasta laahausjälkiä. Alikersantti oli viety vangiksi ja palasi vankien vaihdossa. Hän oli kertonut myöhemmin kamppailleensa rajusti vangitsijoidensa kanssa, mutta ylivoima oli ollut liian suuri. Kamppailussa oli vihollisen käyttämä kumivene kaatunut ja yksi konepistoli pudonnut joen pohjaan. Tällässä oli tapahtuna silloin lokakuun 15. päivän 1942. Tässä on partio matkalla Karjalan korvessa. Näin tämä on kirjassa kerrottu tämä isäni vangiksi joutumisjuttu. Tästä alkaa matkamme Serepovetskiin. Ajoimme Allergo-junalla Pietariin Suomen asemalle. Kukkaistutuksia on ja tietysti Leninin patsastelee joka paikassa. Tästä me sitten jatkamme matkaa Laatokon asemalle, josta nousemme junaan, mikä menee sitten Serepovetsiin. Tulimme Serepovetskin asemalle aamulla 6 aikaan. Oli sateinen päivä. Tässä on asemarakennuksen sisäänkäynti ja tässä on tämä asemarakennus ulkoapäin kuvattuna Vakshal. Tässä on sitten odotussali asemarakennuksen. Niin Kouvolassa tultiin Allergo-junalla Pietariin ja Pietarista sitten junalla taas tänne Serepovetskiin. Ja tässä on Moskova. Tässä on Euroopan suurin tekojärki, Ripinska ja Oshera, Ripinskin tekojärvi. Isäni kyllä hyvin vähän puhui niistä oloista, mitä siellä Serepovetskissä on tapahtunut. Sitten kun Serepovetskiin mentiin, niin vankileirin päälliköltä oli kuollut vaimo. Isäni ensimmäinen työ oli ollut tälle päällikön vaimon arkun tekeminen. Isäni oli kätevä käsistä, niin se oli arkun tehnyt tälle vainajalle, että pääsivät hautaamaan ensimmäisenä työnnään. Ja puusepään verstalla oli ollut siellä töissä. Ja tässä on sitten Serepovetskin kaupungista näkymiä. Kovi on avarat näkymät siellä olleet ja on vieläkin. Siinä on pääkatu, Prospekt. Siellä on ollut tilarakentaja. Nyt tulimme tälle muistomerkille. Tämä näyttäisi olla venäläisen muistomerkki. No niin on, siihen on tuotu seppeleitä juhlapäivänä. Syksy on saapunut Serepovetskiin. Mukavan näköistä keltaista maisemaa on. Siinä teemme kunniaa sankareille. En muista mikä sankari tässä on, mutta kovin on muistettu. Siinä on ikuinen tuli. Kuvasta näkyy, että on vettä sataanut. Ikuinen tuli palaa sankareiden muistolle. Mistä
leiriolosuhteista ja ruokahuollosta sanoisin sen verran, että kyllä sillä nälkä on ollut jokapäiväinen vieras. Ennen Suomessakin oli nurkan takana semmoinen paikka, missä mihinkä viettiin ruuan tähteitä, jos niitä ei viety sijoille. Mutta se joka tapauksessa nurkan taakse jotakin viettiin ainakin rikkaammissa taloissa, niin talvella sinne nurkan taakse vaan jätekasa oli. Niin oli ollut täälläkin Serepovetskissä nurkan takana semmoinen paikka, minne oli ruuan tähteitä viety, perunankuoria ja tämmöistä, niin sitten kuseksittu päälle, niin sieltä oli suomalaiset sotavangit ruuan tähteitä ehtineet jätekasasta, mihinkä oli aiemmin venäläiset kuseksinneet. Niin sieltä suuhunsa pantavaa ehtivät sotavangit. Niin sen voi arvata, että nälkä on ollut, kun tällässä on pitänyt turvautua, jos jotakin perunan kuorta löytyisi sieltä pakkasesta, niin mutta paljonhan niitä kuolikin nälkkään ja tautteihin. Sitä muistomerkkiä me mennään nyt katsomaan. Tässä on suomalaisten sotavankien muistomerkki, jotka ovat täällä Serepovetskissä menehtyneet. Tämä on Suomen valtio tänne paljastanut ja kustannut. Antanut. Tämä on sitä samaa aluetta. Tässä on myös venäläisten muistomerkkejä. Siinä on Leningradin puolustajien muistomerkki, kohdat Leningrada. Siinä on graniittipaatteen hakattu nimiä. Venäjällä kyllä osataan nämä muistomerkit hyvin rakentaa, mutta sitten muut onkin vähän niin kuin sinne päin, suunnilleen. Muistan hupaisan tarinan, kun olin pikkupoika, niin meille tuli tuntematon mies taksilla. Ja kysyi isää, isä oli sisällä silloin, niin oli ihme, kun nähtiin taksin tulevan pihaan, niin että kukahan herra siltä tulee, kun taksilla tulee. Niin. Tämäpä tuli ja paljastuikin isän vankikaveriksi. Isä muisti heti, että tämä on sama mies, mikä oli Serepovetskissä. Niin se oli muistaakseni yhden yön meillä ja seuraavana päivänä lähti pois. Hän oli oppinut venäjän kieltä puhumaan, niin minulla oli silloin venäläinen yksipiippuinen haulikko, niin minä näytin sitä, joku lappu tuli se aseen mukana, että mitä sinä lukee, niin se sanoi, että perä on tehty koivusta, tukki on koivusta tehty, ei se muuta sitä sanonut, mutta sitten kun tämä vieras oli lähtenyt pois, niin kertoi tästä vankikaverista sellaisen jutun. Venäläinen vankileirin henkilökuntaan kuuluva mies oli pannut ruokalautasensa ikkunan penkille ulkopuolelle vähän jäähtymään. Sen lautaselle oli ollut vähän liian kuuma se soppa, niin oli pannut ikkunalaudalle, että vähän jäähtyi ja sitten popsii sen, kun on sopiva lämpötila, niin tämä vanki oli suomalainen, mikä meillä kävi, niin huomannut sen lautasessa ja ryypänyt heti sen lautasen tyhjäksi. Ei ollut lusikkaa tarvina, kun oli soppa maistuna. Juomalla joi sitä lautasen reunalta keiton tyhjäksi, niin on siinä ollut venäläisille vähän ihmettelemistä, että minne se ruoka hävisi lautaselta, vaikka ulos pani ikkunalautalle sen jäähtymään, niin onpahan se saanut täytettyä sen lautasessa uudestaan, mutta
vangille tuli täysin maha sillä kertaa. Eikä se sitä joutuna kiinnikään. Mukavia juttuja siellä on tapahtunut. Ei kovin merkittäviä, vaan kyllä se on hilpeytty herättynä, kun nähty sen naama ilmeet, kun tyhjä lautanen onkin. Tällaisen jutun kertoi isäni. Ja vielä tuosta ruoka-annoksesta, niin siellä leirillä oli ollut leipäannos 400 grammaa. Se tuntuu aika suurelta se 400 grammaa, mutta se oli ollut niin vetistä se leipä, että vesiprosentti oli ollut suuri ja eikä siinä ole varmaan jauhoja ollut, oikeita jauhoja siinä leivässä, vaan 400 grammaa oli ollut leipäannos. Tässä on sitä vanhaa sotavankileirialuetta. Me kysyttiin oppaalta, että missä on se vankileirin sijainnit, niin tähän se meidät sitten toi. Ja tämä on vaan nyt nykyistä teollisuusaluetta. On aika suomalaisin silmin katsottuna hieman ränsistynyttä tämä alue, mutta tämä on ollaankin nyt Venäjällä, että meillä ei ole mitään syytä arvostella. He elävät tavallaan, mikä on siellä sopivaa. Laitakaupungit eivät ole niin siistiä, mutta keskustassa on aina ihan siistit näköiset rakennukset. Siinä on Rybinskin tekojärvi. Se on Euroopan suurin tekojärvi. Siinä on naapurini Matti. Ja tässä on näkymä järvelle. Stalinin aikaa rakennettiin. Siinä ollaan männyn edessä poseerataan. Ja mainokset, ne on Venäjälläkin tärkeitä. Isän vankireissusta olisi kerrottavana muitakin tarinoita, mutta en nyt lähde kaikkia tietämääni asioita puhumaan, vaan kerron vielä tässä yhden lähetä piti tapauksen, mitä oli siellä sodassa sattunut ennen vangiksi joutumista. Oli ollut tiukka taistelutilanne. Venäjän Neuvostoliiton sotilat olivat olleet ihan 10 metrin päässä suomalaisista, niin yhtäkkiä oli isältä lentänyt hattu pois päästä. Sotilaslakki oli lentänyt päästä pois ja petäjän takaa oli venäläinen kurkistanut, että osuiko. Se jäi viimeisessä kurkistuksessa tälle venäläiselle sotilaalle, neuvostoliittolaiselle, niin Kiukonmäestä Antti-niminen sotilas oli ollut vähän sivummalla siellä isän samassa ketjussa, vaan vähän sivummalla, niin se oli huomannut, kun tämä venäläinen oli isältä ampunut hatun pois päästä niitä kurkistana sieltä, ja että osuuko se, niin tämä Antti oli huomannut sen, kun sieltä pää nousi ja oli ampua pasauttanut sen hengiltä, niin siihen jäi hänen kurkistamisessa viimeiseksi kurkistukseksi ja isältä säästyy henki, mutta kyllä se läheltä on kuulla mennyt, kun hattu lentää päästä, että ei siinä monta milliä ole jäänyt, tai ei ole monta milliä kyllä kuulla ohi mennyt, kun hatun sai kuitenkin pois päästä ja tietysti heti tarkistamaan, että osuuko. Sillä ei ole parannut päätä nostella kovin paljon, kun se on noutaja tullut. Olihan niitä isällä jalassakin haavoittumisia, kuulareikiä. Että kyllä se on kova aika se sotiminen. Nyt nämä tässä, tämän hetken nämä, jotka luulevat olevansa parasta väkeä, niin käyvät tuohon itsenäisyyspäivänä aina sytyttämässä kynttilä tuohon sankarihautausmaalle. Se on hyvin vähäistä se muistelu, mitä on
minkä takia hei nyt saavat sen kynttilän sytyttä, niin kyllä ne muut on ne siihen osallistuneet, että se on Suomi pysynyt vapaana. Kyllähän täällä on niitä hyvän tekijöitä, mitkä luulevat omassa mielestänsä olevan hyvän tekijöitä, mutta kyllä nämä Suomen sotilat on niitä hyvän tekijöitä. Meidän pitää näin ajatella. Sen takia me saadaan tätä nyt vapaana elää, kun he ovat siellä taistelleet meidän puolesta. Ja sen takia minä sytytin kynttilän erityisesti Serepovetskin sotavangeille, mitkä menehtyvät Serepovetskin vankileirillä. Tässä on kirkkoja. Venäjällä on paljon kirkkoja, niin minä olen niihin tutustunut. Tässäkin on kaunis kirkko. Me käytiin yhden kirkon sisällä katsomassa, että mitä se siellä, mitenkä siellä toimitaan. Ne sytyttivät tuohuksia vainajien muistolle. Huomasin tämmöisen ison auton, joka oli silloin hääparin käytössä. Kiinnosti niin paljon, että mittasin askelilla, kuinka pitkä tämä auto on, niin oli muutaman sentin pitempi kuin minun Cadillac. Sehän harmitti hieman. Tässä on sitten tulomatkalla kuvattuja kuvia Pietarista. Ollaan jo Pietarin kaupungissa ja pian astumme Allegro-junaan ja matkaamme koti-Suomeen. Minä luulen, että siellä ei kovin moni suomalainen ole Serepovetskissa käynyt kunniakäynneillä suomalaisten sotavankien muistomerkillä, mutta minä naapurini Matin kanssa kävin. Oli syksyinen sateinen päivä, kun oltiin siellä. Kiitoksia matkaseurasta. Matkamme Serepovetski on päättynyt. Sammutamme kynttilän. Kiitoksia katselijoille.